Niin, hyvät ystävät, lähdetään puimaan, ja niin kuin me luvattiin, niin me lähdetään ihan sieltä nuorista, ja meillä on täällä ihan aitoja hämeenlinnalaisia nuoria. Hämeenlinnan joukkoja voisi esittäytyä, niin aloitetaan nuorista. Kerro sinä, kuka sä olet. No, mä oon Saara Ojanperä, mä oon Kanta-Hämeenlinnan nuvanssi. Teeriö media vastaava. No, mä oon Eero Roslander ja kans Hämeenlinnasta ja Nuvassa toimii. Ja... Niin. No aloitetaan vaikka Saarasta. Kerro Saara, niin kun, miten sä tulit tekemisiin tän lapset ja perhehankkeen, niin kun, miten sä hamnasit? En mä osaa vastata. Yritikö selventää vähän? Niin, no sä, joku kutsui sut niin kuin mukaan tähän, vai millä tavalla sä oot tullut niin kuin osallistumaan tähän? No, itse asiassa ne päähenkilöt, jotka tässä on meidän Nuvasta ollut niin kuin mukana, niin niillä nyt sattui koeviikko. Mutta ihan hyvin mä osaan kertoa mun ja nuorten asioista samalla lailla kuin hekin, niin tulin tänne ihan niin kuin ihka aitona nuorena kertomaan, että miten mä niin kuin koen ja ymmärrän tämmöiset asiat. No, kerropa siis tämä NUVA tarkoittaa nuorisovaltuustoa. Niin millä tavalla sä oot ollut siinä mukana? No, mä oon ihan, niin kuin, ihan ykkösluokasta asti niin kuin aina halunnut olla oppilaskunnassa, mutta mä en koskaan ollut mikään suosittu, niin mua ei sinne koskaan äänestetty. Aina mä oon ehdolla ollut. Ja sitten 7-luokalla mä satun olemaan varajäsen. Sitten mä pääsin oppilaskuntaan ja 8-luokalla mä olin niinku ihan virallinen jäsen ja mut oli sinne äänestetty. Ja piti aika kauan itkeä sen jälkeen, kun olin niinku vihdoin ihan oikeasti oppilaskunnassa. Ja sitten meidän NUVAn nykyinen puheenjohtaja Kiia tuli esittelen NUVAa sinne oppilaskunnan kokoukseen. Ja sitten niinku, mä sen niinku ekan parin lauseen jälkeen mä olin sen, mä tiesin, että toi on mun paikka ja tää on niinku mun tarkoitus. Ja mä en oo ehkä mikään tämmönen niinku poliitikon alku, mutta mä oon niinku vaikuttaja ehkä enemmän. Ja niinku, sit ihan hirveästi niinku pelotti mennä sinne, en mä ketään sieltä tuntenut, mutta niinku joku semmonen niinku tarkoitus siellä mun pään sisällä niin kuin työnsi mua eteenpäin sinne NUVAa ja onkohan mä nyt ollut 1,5 vuotta suunnilleen siellä. No sä sanoit, että jotenkin sulla oli semmonen niin kuin, vähän niin kuin palo mennä siihen. Mikä, kerro siitä vähän enemmän, mikä sua sinne vei? No ehkä se, että niin kuin mä oon aina halunnut ainakin ajatella, että mä tiedän, mitä mä haluan sanoa ja tuoda itsestäni esille, mutta sitten niin kuin siihen vielä lisäksi, että mä en koskaan sitä päässyt sanoa, niin mun mielestä se on niin kuin tosi huono juttu, että niin kuin on ihan varmasti enemmänkin mullaisia niin kuin nuoria, jotka niin kuin, niillä on asiaa ja ne haluaa jotain niin kuin sanoa, mutta ne ei pääse sitä sanoa. Niin mä haluan ainakin siihen vaikuttaa mun elämäni aikana. No minkälaisia asioita sä oot halunnut sanoa? Sano jotain esimerkkejä sellaista, vaikkapa jotain semmoista, missä sä koit, että sä todella pääsit sanomaan jonkun, tai jotain semmoisia asioita, joita sä oot pitänyt tärkeänä. Mitä sä oot sanonut? No, mitä mä oon sanonut ja mitä mä yritän sanoa, että niin kuin vaikka mä nyt en oo ala-asteella kuulunut oppilaskuntaan, niin mä silti yritin niin kun vaikuttaa niihin asioihin ja niin kun, eihän mua sitten otettu niin kun tosissaan. Mä olin niin kun lapsi ja vaikka mulla ei silloin samat asiat niin kun päässä kuin niin kun nytkin, mutta nyt mulla on vaan semmoinen kanava, mistä mut tullaan niin kun kuulluksi. Niin ehkä mä haluan siihen niin kun jotain muutosta, että niin kun meitä on nuoria niin kun ihan laidasta laitaan, että on tämmöitä kuin
minä ja Eero ja sitten on niinku ihan erilaisia, mutta niinku me ollaan niinku, kyllä meistäkin tulee sitten joskus niinku aikuisia, jos me ei olla jo niinku tarpeeksi aikuisia, niin pitäisi silti ottaa niinku tosissaan. No sano joku esimerkki semmoisesta asiasta, jota sä oot halunnut viedä eteenpäin, tai oot joku hyvä asia tai joku pulma, minkä sä oot ottanut esille siellä, jota sä oot ikään kuin ajanut. Onko sulla semmoista mielessä? Ai niin kuin Nuvassa vai oppilaskunnassa? No vai? Missä vaan, oppilaskunnassa tai Nuvassa. No tämän, mitä mä oon nyt oppilaskunnassa tehnyt tämän 3 vuoden aikana, kun mä oon siellä mun oman yläasteen oppilaskunnan puheenjohtajana toimin tällä hetkellä, ihan unelma, niin siellä mä niin kun koitan saada niin kun niitä muitakin nuoria sitten liikkeelle, koska nyt mulla on paljon enemmän, niin kun mulla on oikein nimike puheenjohtaja, niin sitten tosi paremmin niin kun mut otetaan tosissaan, ja mä koitan niin kun sitten just siihen vaikuttaa, että siellä niin kun olisi niin kuin se, oikeasti se oppilaskunnan toiminta on niin kuin, se on iso asia, ainakin mulle aina ollut, niin mä koitan niin kuin tehdä siitä oikeasti yhtä ison asian kuin se on mun mielessä. Mites sun muut nuoret, sun oppilastoverit, niin miten ne on niin kuin suhtautunut sinuun? No, ei nyt ehkä niin hyvin kuin toivois, mutta se nyt on tätä yläaste meininkiä, että siellä on niin kuin, se on siis just se, että niin kuin on päässyt sinne oppilaskuntaan ihan puheenjohtajaksi, niin sitten huomaa, kuinka niin kuin seiskaluokkalaiset, miten ne katsoo mua, miten niin kuin ihan samalla lailla kuin mä katsoin niin kuin silloin seiskaluokalla silloista puheenjohtajaa. Mutta sitten semmoitteet, niin kun, en mä halua olettaa, että minkä takia niin kun, muut niin kun ysiluokkalaiset, niin kun, minkä takia ne kohtelee mua niin kuin ne kohtelee, mutta mä ainakin haluaisin niin kun uskoa sen takia, että mä oon niin kun aika paljon saanut aikaa niin kun ollakseni nyt niin kun 16-vuotias, niin kun omasta mielestäni ainakin, niin en mä tiedä. Jos ne ei ole ikinä uskaltanut lähteä sinne, mihin ne on oikeasti halunnut, mutta mä oon uskaltanut, niin ehkä se liittyy siihen. Onko sulla joku sellainen asia, jonka sä oot saanut esille, josta sä oot erityisen iloinen tai ylpeä, että tämä tuli? Niin tämä, osaat sä sanoa jonkun esimerkin sellaisesta? No. Mä oon aika ylpeä siitä meidän oppilaskunnasta, että niin kun, koska mä oon saanut niin kun 3 vuotta katsoa, että millaista se oppilaskunnan niin kun toiminta on ollut ja kuinka se on ollut niin kun silloin, kun mä olin seiskalla, kuinka se oli ihan eri, että siellä niin kun ne, joilla oli asiaa, niin ne hiljennettiin ja ne, jotka tuli sinne pelleilleen, niin ne oli aina äänessä ja kuinka se on nyt niin kun ihan erilaista. Ja siitä mä koitan niin kun kehittää sitä, että käydään siellä niin kun luokissa, että vaikka ei olisi valittu oppilaskuntaan, niin silti sinne voi niin kuin kuulua. Että vaikka mäkään en ollut virallinen jäsen silloin 7-luokalla, niin kyllä mä silti siellä niin kuin oppilaskunnassa toimin ja olin aika aktiivisesti mukaan. No, onko se koulun henki niin kuin muuttunut sitten, tai oppilaskunnan henki? No, se on siellä niinku edelleen niitä niinku ihmisiä, jotka niinku just niitä, jotka oli ennen siellä oppilaskunnassa niinku riehumassa ja heittäisi tämmöistä läppää, mutta nyt ne on niinku, nyt ne tekee sitä niinku samaa niinku oppilaskunnan ulkopuolella, ja nyt siellä on niinku oikeanlaisia ihmisiä siellä oppilaskunnassa. Onko jotain niinku, mitä sä toivoisit, että vielä muuttuisi tässä sun mahdollisuuksissa? Kaipaisit sä jostakin vielä tukea sille, miten sä oot saanut tukea, tai mistä sä oot saanut tukea tuolle omalle toiminnallesi?
No, kun en mäkään niinku ole ihan tämmöinen niinku täydellinen oppilas, että vaikka mä oon siellä oppilaskunnassa ja Nuvassa ja tämmöistä, niin silti on niinku tota, mä oon aina niinku ajatellut, että sen takia, että mä oon niinku aika usein äänessä, niin monet opettajat saattaa pitää niinku tämmöteenä vaikeena, kun on niinku vaikeasti kontrolloitava niinku ihminen, kun ajattelee omilla aivoilla, niin sitten tota, siitä on vähän niinku tullut ongelmaa, ja se olisi niinku niin, et, niinku, että otettaisiin niinku oikeasti tosissaan, että saatetaan vaan niinku ajatella, että se on se niinku oppilaskunta, millainen se on aina ollut, mutta niinku, kyllä ne asiat muuttuu. Joo, no kiitos, kiitos näistä. Otetaan tuota, otetaan Eero mukaan tähän ja katsotaan, miten sä Eero tulit mukaan tähän tuota toimintaan? No, tännehän mä tulin kanssa vähän niin kuin Saarakin, vähän niin kuin sijaisiksi tultiin tänne, kun meidän varsinaiset, jos voisi sanoa LAPE-asiantuntijat, on siellä nyt koetta tekemässä. Niin, mutta tosiaan, ihan hyvinhän niin kuin nuoriahan me kaikki ollaan, niin kyllä me pystytään ihan yhtä lailla näissä, mutta ylipäätään niin Nuvaan mä tulin vasta syksyllä mukaan ja siihen on ihan yksinkertainen syy. Mä en tiennyt Nuvasta. Varmasti olisin tullut jo paljon aikaisemmin, jos olisin tiennyt, ja siinä on varmaan ihan hyvä kehityskohde, että näissä pitäisi tiedottaa enemmän, että nuoret uskaltaisi ja tietäisi tulla, että se ei olisi mikään etäinen kohde. Ja oppilaskuntatoiminnassa on ollut enempi vähempi aina mukana, että nyt ysiluokalla vähän aktiivisemmin kuin aiemmin, että nyt mä oon käytännössä pyörittänyt enempi vähempi itsekseni sitä meidän oppilaskuntaa ja tälle. Ja se, miksi mä oon näissä mukana, on, että mä oon itse melkoinen synnynnäinen tällainen poliitikkosielu, että nämä yhteiskunnalliset asiat on mulla niin kuin hyvin lähellä ja niihin riittää kiinnostusta. No, onko sulla jotain semmoisia asioita, mitä sä nyt niin kuin ajat tämmöisenä niin kuin nuorena poliitikkona, niin minkälaisia asioita sulla on mielessä, mitä sä pidät tärkeänä? No, nuoria koskien ehkä näissä niin kuin oppilaskunnassa ja tälleen on tärkeää se, että ne oikeasti otettaisiin vakavasti. Koska usein tuntuu, että se nuorten vaikuttaminen on melko näennäistä. Että se on tällaista, että vaikka meillä on nämä V-päivät, vaikuttamispäivät, niin kauheana keskustellaan ja kehutaan nuorten aloitteita ja tälleen, mutta ei ne mihinkään johda usein. Että kysytään kyllä, mutta se jää sen kysymisen asteelle. Ja se on yksi asia, mikä mun omasta mielestä olisi ihan tärkeä muuttaa, että se on nyt meidän oman koulun tasolla. Tänä vuonna etenkin ollaan saatu sitä rehtorin kanssa paljon vietyä eteenpäin, että oppilaskunnan mielipiteet ei ole vaan mikään sellainen näennäinen homma, vaan me ollaan ihan oikeasti oltu mukana kehittämässä ja päättämässä. No, oletteko te saanut jotain, niin kun, ettei se ole jäänyt vaan, että nuoret, että juu, että tehkää aloitteita, mutta sitten ei niille tapahdu mitään, niin onko siellä tapahtunut jotain? No, koulun tasolla niin esimerkiksi nuorten kovesti, niin kuin, no tietenkin nuoret haluaa olla välitunnit sisällä. Se ulkovälitunti, niin se on kauheata kitinää. Ja niin se oli meidänkin kouluaika. Mutta se on nyt joka tapauksessa, että me on oppilaskunnassa ideoitu, että me on kehitetty tällainen Liikkalandia ja Läksylandia, niin se saa olla välitunnit sisällä. Toinen on, että salissa liikutaan oppilaskunnan niin kuin ohjaamana ja sillä ehdolla saa olla sisällä. Ja toinen on sitten niin kuin itsenäiseen opiskeluun ja läksyjen tekoon. Ja nyt tätä sitten laajennettiin niin, että ainakin talvikauden toistaiseksi niin saa olla ruokavälitunneilla aulassa. Ja se on niinku tämä, minkä oppilaat on eniten nähnyt, että me on saatu tosi paljon kiitosta. Ja se on ehkä eniten oppilaiden asialla, vaikka se ei välttämättä olisikaan oppilaiden hyväksi välttämättä. Että toinen asia on sitten kans vähän tällainen, että ei välttämättä oppilaiden hyväksi, mutta oppilaiden mieliksi, niin suuren taistelun jälkeen me onnistuttiin saamaan välipala-automaatti meidän koululle. Ja sitä mä pidän myös tärkeänä, koska kouluruoka on välillä mitä on. Ja sitten tämän välipala-automaatin avulla, niin se on tämmöinen terve elämä-automaatti. Että siellä ei myydä suklaata, myslipatukoita ja maitokaakaota ja tällaista suhteellisen terveellistä ainakin verrattuna mahdollisiin muihin tuotteisiin, mitä oppilaat sitten käy S-Marketista hakemassa, jos ei sitä olisi. Että koska sehän nyt on fakta, että se auttaa keskittymään, kun on tuollaista. Niin jos ei kouluruoasta tykkää jonain päivänä,
niin on se nyt ikävä 8-3 olla siellä sitten tunnella, sille sä oot nälkäinen, se tekee susta vähän kärttysän ja se ei niinku auta ketään. Jep. Timo oli kysymys. Niin joo, mua kiinnosti toi, että ilmeisesti rehtori lähti mukaan, että minkälainen prosessi se oli saada mukaan siihen opettajat ja oliko vaikeita? No meillä on oppilaskunnan kanssa silleen, että mä oon itse esimerkiksi puheenjohtaja kanssa, niin mä oon siis meillä sihteerinä, niin minä ja puheenjohtaja, niin rehtorin kanssa näistä keskustellaan. Ja rehtori on tänä vuonna ollut yllättävänkin myötämielinen. Ja sinänsä se on auttanut meitä. Meidän ei ole täytynyt kohdata opettajakokousta ja näitä opettajia, jotka on uudistusvastaisia. Että niin. Rehtori on meidän puolesta hoitanut sen ja opettajat on sitten, mä en tiedä, me ei olla oltu siellä edustettuina opettajakokouksissa, mikä ehkä on hyvä, mutta toisaalta me ei jouduttu vastaamaan niille meidän ehdotuksistakaan. Rehtori on hoitanut sen meidän puolesta. No onko jotain asioita, jos sä ajattelet niin kuin toimintaa Hämeenlinnassa niin nuoren näkökulmasta, niin onko sulla jotain sellaista, minkä sä haluaisit nähdä muuttuvan? Että tuossa oli hyviä esimerkkejä sieltä koulusta, mutta ehkä sulla on jotain muutakin noin nuoren vinkkelistä. Hämeenlinna haluaa olla kovinkin tämmöinen lapsi, nuori, lähtöinen kaupunki, niin onko siellä jotain semmoista, mitä sulla on mielessä? No, mulla on sinänsä huono sanoa, koska mulla ei mitään vertailukohtaa. Mä oon koko ikäni asunut Hämeenlinnassa. Mutta sä voit pitää ehkä ihan hyvänä merkkinä, että ei mulla ainakaan ole mitään ikävää sanottavaa noussut mieleen. Et tosiaan kun ei tiedä, mitä se sitten muissa kaupungeissa on, niin ei tiedä, että onko se nyt loppujen lopuksi kuinka hyvää. Mutta sen mä voin sanoa, että ei se nyt ainakaan huonoa ole. Ja kyllä meillä suhteellisen hyvin toimii nämä vaikuttamiset, että meillä NUVA on esimerkiksi kaikille avoin. Ja mun omasta mielestä se on tosi hyvä juttu, koska on paljon sellaisia nuoria, ketkä on just ujompia ja kellä voi olla eniten niitä asioita, mitä ne haluaisi tuoda esiin vaikka itseensäkin liittyen, jos niillä on jotain ongelmia tai muuta, niin ne pääsee tuomaan, jos niillä vaan riittää tahtoa. Kun taas sitten jos NUVA on tällainen, niin sinne valittaisi yleisellä vaalilla, niin sitten sinnehän menisi kouluista nämä huutajat ja pelleilijät, ketkä nyt sitten omaa eniten kavereita. Ja mahdollisesti harrastaa lajia, jossa ne tuntee paljon ihmisiä ja niin poispäin. Että sellaiset asiat ehkä päällimmäisenä. Mites Saara, onko sulla jotain mielessä, minkä sä haluaisit Hämeenlinnassa olevan nuoren vinkkelistä toisin? Niin kuin hyvää vai huonoa? Niin, no jotain sellaista, minkä sä haluaisit nähdä muuttuvan. Onko sulla jotain semmoista, mitä sä kaipaisit niin kuin nuorena, että olisi toisin? No, mäkin oon just asunut koko elämäni Hämeenlinnassa, niin on hirveän vaikea sanoa, mutta siis meillä on esimerkiksi tosi paljon niin kuin nuorisotiloja ja kaikkea tämmöistä, ja niin kuin graffitiseiniä ja toimii kaikki tämmöitteet, että jos on meillä jotain valitettavaa, niin sitten on aina oppilaskunta ja NUVA. Meillä niinku, musta tuntuu, että Hämeenlinnassa niinku, se vaan niinku toimii. Meillä on tosi paljon niinku vaikutuskanavia ja koko ajan koitetaan NUVAa saada niinku enemmän esille. Että mun mielestä meillä niinku, ei ole mitään valitettavaa. No mites Saara ja Eero, miten paljon te olette Mervin kanssa ollut tekemisissä? Mervi on niin kuin Hämeenlinnan muutosagentti, niin oletteko te ollut Mervin kanssa tekemisissä tai millä lailla? Siis no Mervi ohjaa meillä NUVAa, että kaikki nuvalaisethan on siinä mielessä tekemisissä ja tosiaan niin näihin LAPE-juttuihin me ei itse olla niissä oltu tekemisissä, koska tämä on meillä varmaan molemmilla niin kuin ensimmäinen näihin asioihin liittyvä juttu, missä me ollaan ollenkaan mukana. Koska ollaan niin kuin sanoin, että vähän sijaisina, mutta NUVA-jutuissa niin Mervihän liittyy käytännössä kaikkeen, mitä me siellä tehdään, kun se ohjaa sitä toimintaa. No mä muistan, niin kuin mä olin joskus ala-asteella, meillä oli kerätty luokassa semmoinen pieni ryhmä, joka niinku
laulo. Me käytiin niin kuin esimerkiksi radiossa joskus laulaas. Ja sitten oli joku tämmöinen, niin kuin, mä en yhtään muista, se oli joku, olikohan joku UNICEF tämmöinen, kun Hämeenlinna oli se UNICEF-kaupunki joku vuosi. Niin meillä oli joku, joku juttu, mihin me päästiin laulaa. Ja mä en tiedä, minkä takia niin kuin Mervin kasvot on jäänyt mulle mieleen. Se oli siellä niin kuin, siellä. En mä tiedä, kuka on Mervi Hiltonen, mutta mä näin ne kasvot siellä ja sitten joskus niin, pääsin sitten Nuvaan ja sitten tuli vähän aikaisesti mieleen, että niin kuin, kyllä noi on noi hellittävät kasvot nähty ennenkin. Joo, no tää oli tämmönen pieni visitti tonne nuorten maailmaan. Me voidaan sinne vielä palatakin, mutta tässä oli vähän siltaa tonne Mervin suuntaan, niin kerropa siitä, minkälaisissa merkeissä sä oot ollut tässä Hämeenlinnan jutussa, mitkä ne on ollut ne sinun tulokulmat, ja ehkä sulla tuli mieleen jotain tuosta nuorten sanomisista, mutta viepä meidät vähän kartalle. No mä itse asiassa voisin lähteä vuodesta 2010, jolloin Hämeenlinnassa tulettiin rakentamaan tämmöistä vaikuttamisen polkua. Meillähän toi kuntaliitos tapahtui vuonna 2009, eli Hämeenlinna, Lammi, Tuulos, Auho, Kalvola ja Renko muodosti uuden Hämeenlinnan kaupungin. Ja siinä oli lähtökohtana tämä asukaslähtöisyys. Eli hirveän tärkeänä pidettiin sitä, että meidän asukkaat saa vaikutuskanavia ja mahdollisuuksia monenlaisia. Ja lähdettiin sitten tämmöistä vaikuttamisen polkua, joka meillä on rakennettu 0-29-vuotiaaseen, niin nuorisolain puitteissa mentiin. Eli siinä sitä vaikuttamisen polkua oli sitten rakentamassa varhaiskasvatuksen puolelta, peruskoulusta, toiselta asteelta ja sitten meidän kehittämispalveluista ja sitten myös minä nuorisopalveluista. Ja sitten sen vuoden aikana saatiin sitten rakennettua tämmöinen vaikuttamisen polku, joka perustuu hyvin pitkälti siihen, että me vaikutetaan niihin rakenteisiin, mitä meillä siellä kaupungissa tehdään. Ja nimenomaan sinne työntekijätasolle sitten. Ja siitä lähti sitten tämä UNICEF-hässäkkäkin liikkeelle 2011. Markku oli nämä suhteet sitten muodostanut UNICEFiin ja saanut meidän kaupunginjohtajan sitten puhuttua ympäri, että on hyvä juttu, että me saadaan UNICEFin kautta meidän kaupungille nostetta ja tämmöistä lapsiystävällisyyttä enemmänkin aikaan. Ja siitä lähti sitten tämä lapsiystävällinen kuntatoimintamalli, hanke pyörähti sitten. Mä venin sitä UNICEF-kaupunkivuoden koordinaattorihommaa, osallistuin tähän hankkeeseen. Se oli melko hektinen vuosi, tai itse asiassa 2 vuotta. Ja pitää tähän väliin sanoa, että mä en ole mikään muutosagentti, mä oon osallisuuskoordinaattori. Ja hirveän tärkeää meille on, tai mulle ainakin henkilökohtaisesti, on se, että lasten ja nuorten mielipiteet ja tämä osallisuus tulee hyvin vahvasti kaikessa toiminnassa esille. Eli varhaiskasvatuksessa meillä on 100-kielipedagogiikkaa. Perusopetuksessa tietysti nämä uudet OPSit on nyt antaa mahdollisuuden siihen osallisuuden kokemuksiin ja muutenkin rakentaa vähän toisen lailla niitä oppitunteja. Ja musta on kiva kuulla, kun meidän nuoret sanoo sitä, että nämä rehtorit on ollut hyvin siinä mukana, mikä onkin ihan totta. Että mä oon ollut tämmöinen matkasaarnaaja ja oon ollut puhumassa vakajohtajille, oon käynyt puhumassa rehtoreille ja kouluttanut näitä oppilaskuntaa ohjaavia opettajia, että se menee, niin kuin se tieto menee multa heille suoraan, että ne asenteet ei kuitenkaan muutu hetkessä, mutta pikkuhiljaa, kun niin kuin nähdään, että joo, noin toimii noin ja noilla toimii noin, ja sitä tietoa levitetään siinä sitten oppilaskuntaa ohjaavien opettajien kesken niin alakoulussa kuin yläkouluissakin, niin pikkuhiljaa se lähtee liikkeelle. Mut sitten myös, että näidenkin vuosien aikana niin nuoret on tietysti vaihtunut meidän Nuvassakin ja myös sitten koulussakin vaihtuu, että mistä he puhuu tuosta V-päivästä, niin että kun ei ole mitään vaikutuksia ja muita niin kuin näköisellä, että niitä aloitteet ne jää jonnekin makaamaan, niin se ei ihan pidä paikkaansa, koska meillä on tehty, kun katsoo vähän taaksepäin sinne 7 vuodenkin päähän, niin siellä on hirveästi tehty erinäisiä muutoksia, jotka on lähtenyt meidän nuorten aloitteista. Mutta totta kai nuorten elämässä se 2-3 vuotta on hirvittävän pitkä aika. Eli niitä muutoksia ei nähdä niin kuin kuitenkaan tässä ja nyt. Mitäs muutoksia siellä on esimerkiksi? No,
Yksi mikä nyt tietysti on ollut Ahveniston maa-uimalan korjaus. Se on saatu niin kuin, se lähti ihan selkeästi sieltä. Olympia. Joo, meidän Olympia-areena siellä on, niin. on nyt kunnostettu ja maa-uimala käytössä. Samoin liikuntapaikkoja, niitä on kunnostettu. Meidän nuorethan on nyt jo 5 vuotena saanut päättää 30 000 € määrärahan jaosta näiden V-päivä-aloitteiden toteuttamiseen. Niillä on kunnostettu tosiaan liikuntapaikkoja, on tehty graffitiseiniä. Viime vuonna paneuduttiin näihin tämmöisiin toiminnallisiin aloitteisiin ja järjestettiin ulkoilma-elokuvateatteria esitys. Ja sitten myös Biorexiin saatiin ihan ilmainen elokuvanäytös niillä rahoilla. Ostettiin kuplapalloja parille koululle, jotka voi sitten järjestää erilaisia turnauksia eri koulujen kesken. Sitten saatiin nuorten nurkkaan tuonne meidän viheralueelle sinne vähän kohennusta. Eli kyllä näitä on ihan selkeästi toteutettu, mutta ne ei vaan kaikki ole heillä ihan just mielessä. No jos sä ajattelet sitä omaa toimintaas osallisuuskoordinaattorina, niin mitkä on ollut sun semmoiset parhaat hetket ja mitkä ehkä semmoiset vaikeimmat kohdat tuossa työssäsi? No sanotaan nyt, että se vaikeus varmaan on ollut siinä, että joo, että siellä ylhäältä on toki se tuki ollut siihen, että näin meillä kaupungissa toimitaan, mutta sitten se, että saa tavallaan niin kuin sen mandaatin kertoa niille rehtoreille ja muille. Tavallaan mä pidän heitä kollegoina, koska me ollaan kaikki kaupungin työntekijöitä, että minä olen se ihminen, joka nyt kerron, kuinka nyt sitten ihan oikeasti lähdetään toimimaan. Joo, että puhun nyt vaan, mitä puhut siinä, mutta että näin on päätetty ja näin lähdetään tekemään, että mulla on se mandaatti sanoa, että nyt niin kuin vähän niksautatte niitä asennepyöriänne vähän toiseen suuntaan. Eli kuulenko mä oikein, niin kuin, että tässä on niin kuin se, että millä tavalla näiden asioiden edistämisessä saa semmoisen aseman, että sitä todella kuunnellaan tässä tapauksessa, niin kuin, että ne rehtorit on ottanut sen niin kuin tosissaan. Niin, jonkun pitää sanoa, että no niin, tässä on nyt se ihminen, joka hoitaa, uskokaa sitä. Se on ehkä se juttu, jos mietin, että kun rakennetaan lapsiystävällistä kuntaa, niin kyllä siellä täytyy niin kuin olla se lähettiläs tai joku tämmöinen ihminen, joka sitten, niin kuin, jolta voi kysyä niitä neuvoja ja joka kertoo, miten tässä hommassa mennään eteenpäin. Ja pitää tavallaan vähän niitä lankojakin käsissänsä, että niin kuin mun titteli on se koordinaattori, niin mulla on sitten kuitenkin, mä tiedän mitä meidän alakouluissa tapahtuu, esimerkiksi oppilaskuntatoiminnassa, mitä yläkouluissa tapahtuu, minkälaisia muutoksia siellä on menossa. Mä kysyn heiltä palautetta ja arviointia, niin mä tiedän tavallaan sen semmoisen kokonaisuuden sitten meidän kaupungin osalta. No haluatko sä, Markku, tulla tässä kohti mukaan, niin kun tässä tulee niin kun tarjolle? Vastata kyllä tai ei. Tarjolle tämmöinen niin kuin tämän, eräällä tavalla niin kuin tämän hankkeen niin kuin eteenpäin viemisen tai semmoisen varmistamisen, myöskin johtamisen. Eikä tämä ole vaan hanke, vaan tähän tämmöinen kulttuurin ja toimintatavan muutos. Niin herättikö tämä mitään sellaista ajatusta sulla, että miten tämä niin kuin muuttuu muuksi kuin puheeksi? Niin sitähän me ollaan tehty tässä. Mä oon 9 vuotta sitten tullut Hämeenlinnaan. Ja mä vähän avaan sitä taustaa. Mä olin kehitysjohtajan opetushallituksessa ennen sitä. Ja Hämeenlinna oli silloin jo varsin aktiivisesti mukana tämmöisessä nuorten foorumissa. Ja mä koin siellä silloin, että Hämeenlinna on hyvin edistyksellinen kaupunki niin lasten ja nuorten vaikuttamisen roolissa. Ja sitten kun tämä paikka tuli auki, ja siinä vielä oli vahva toimintamalli, tämmöinen elämänkaarisuus. Eli se vastuualue mulla on raskauden havaitsemista 29 ikävuoteen. Kaikki lasten ja nuorten palvelut, sen lisäksi liikunta- ja kulttuuripalvelut. Niin se on kenttänä semmoinen, niin kuin, mitä mä oon edustanut ihan jo ennenkin sitä opetushallitusta. Että kun mulla on semmoinen
kans niin kuin Saarallakin tämmöinen pakkomiele tuolla päässä, että lapsille ja nuorille pitää tehdä parempi maailma. Ja se niin kuin vie eteenpäin vahvalla sydämenpalolla, niin, niin mä näen, että sitä ei pysty rakentamaan muuta kuin katselemalla sitä kokonaisuutta. Mä en osaa katsoa pelkästään opetuspalveluja tai pelkästään varhaiskasvatusta. Ja tätä ollaan viety niin kuin Hämeenlinnassa vahvasti eteenpäin. Ja sitä kautta sitä vaikuttamisen niin kuin roolia. Ja niin kuin tässä nyt tuli, mä oon hirveän onnellinen siitä, että nuoret sanoo niin, että on paljon vaikuttamisen mahdollisuuksia. Ja sitä on niin kuin yritetty viedä eteenpäin. Ja se, millä se saadaan säilyy ja menee eteenpäin, meidän pitää se poliittinen tahtotila saada, niin kuin, se pitää raivata niin kuin siihen kuntoon, että se tahtotila tulee sieltä. Ja mä oon hirveän tyytyväinen siihenkin, että meidän valtuuston ja kaupunginhallituksen puheenjohtajat ja kaupunginjohtajat, kun ne aloittaa puheita missä vaan, niin meillä on se hissipuhe niin kuin tuonne päähän mennyt niin, että Hämeenlinnan kaupunki on lapsiystävällinen kunta. Ja silloin se asenne on oikea. Se, että kuinka se toimii sitten sillä tavalla, että Mervi saa riittävän mandaatin, niin kyllä tämä nyt on tämä pitkä työ tässä tehty, että jos täällä nyt sanotaan niin kuin Eeron suusta, että rehtori on yllättävän positiivinen ollut tänä vuonna, niin ne rupeaa näkyy. Mutta siinä on mennyt 8 vuotta. Ne rupeaa pikkuhiljaa näkyy, tai siis paljon pidempi aika, mitä Hämeenlinna on ennen sitä ollut, ennen kuin mä siellä olen ollut. Mutta ja semmoinen systeeminen, määrätietoinen, mä käytän itse semmoista vähän saarnaajan roolia, että se rooli, mikä mulla on, niin mä avaan näitä asioita. Niin kuin Mervi sanoi tuossa, että no mulla nyt sitten sen opetushallituksen kauden jälkeen on hyvät suhteet valtakunnan monille eri tahoille. Ja mulla on niin kuin mahdollisuus avata näitä asioita. Niin mä sitten mielelläni tuon niitä Hämeenlinnaan ja rakennan niin kuin niitä avauksia. Ja nyt kun päästään tiettyyn pisteeseen, esimerkiksi se UNICEF-kaupunki oli ensiksi ja sitten tuli tämä lapsiystävällinen. Ja Mervin roolihan on hyvin niin kuin virka-ihmisenä hyvin tärkeä siinä. Että mä ohitan koko johtoportaan, kun meillä on tämä tila- ja tuottajamalli. Mä oon suoraan niin kuin muilta kyselemättä, niin mä herkästi niin kuin Mervin kanssa käyn suoraa keskustelua, miten nämä mennään. Ohitan kaikki hänen esimiehensä siinä. Eikä kukaan siitä nyt sitten enää muiti mitenkään aluksi. Siinä oli vähän semmoista sanomista, mutta ei se nyt ainakaan mun korviin ole tullut. Niin tämän systeemin niin kuin rakentaminen siihen kuntoon, että se sitten kanssa johtaa tuohon tulokseen, mitä nämä kaksi nuorta tässä nyt puhuu. Varmaan löytyy eriäviä mielipiteitä nuorten joukosta, mutta tämä, mitä te täällä puhutte, ja tosiaan tällain vielä tuutte niin kuin extempore tänne, että kauheasti teitä ei ole sparrattu edes tähän ehkä, se tulee niin kuin aidosti se asia. Niin tätä työtä, se on mun tehtävä tehdä sitä työtä, että se poliittinen tahtotila ja virkamiestahtotila on niin kuin samassa linjassa. No me on hiukka retkeilty tätä Hämeenlinnaa tässä, niin jos vielä otettaisiin semmoiset ajatukset tässä, että kun tässä on kysymys myös siitä, että eri kunnissa on tapahtunut erilaisia asioita, niin jos te itse kukin sanoisitte, että jos te evästäisitte jonkun toisen kunnan, joka on siis aloittamassa jotain tämmöistä lasten ja nuorten niin kun jutun eteenpäin viemistä, niin siitä vinkkelistä, mistä te katsotte tätä yhtä hyvin, te nuoret kuin sitten osallisuuskoordinaattori kuin sinäkin, niin mitä sä erityisesti tähdentäsit, että tämä on tärkeää, että tähän kannattaa satsata? Mitä te nuoret sanoisitte, että mikä teidän mielestä olisi tärkeää? Vähän niin kuin evästä sitten niin kuin sitä uutta aloittavaa, olipa siinä sitten nuoria tai koordinaattoreita tai mitä tahansa, niin mitä sä Eero sanoisit, että muistakaa tämä? No tietenkin se, mitä mä jo aiemmin painotinkin vähän, että se vaikuttaminen ei saa olla näennäistä. Se on ihan turha kysyä nuorilta, että mitä te haluatte, jos sille ei niin kuin mitään merkitystä. Et siinä voisi sanoa, että miettikää tarkkaan, mitä kysytte, ettei kysytä turhanpäitä asioita. Ja sitten se, että nuoret pitää olla rehellisiä, että kyllä me pystytään käsittelemään se, jos sille sanotaan sitten ihan suoraan, että tämä ei ole mahdollista. Eikä sitten jätetä tällaiseen tilanteeseen, että se nuori luulee, että no niin, nyt tätä lähdettiin viemään eteenpäin, vaikka oikeasti sitä ei lähdetty viemään yhtään mihinkään.
Ja vähän samaan aiheeseen liittyen ehkä sekin, että kuullaan just erilaisia nuoria, että Nuvassa on pääsääntöisesti tietynlaisia nuoria, ketä asiat kiinnostaa, mutta siellä on hyvin pieni osa, tosi pieni marginaali kaupungin nuorista. Eri nuoria kiinnostaa eri asiat ja niin poispäin, että mahdollisimman laajasti täytyy myös sitä vaikuttamista kehittää. Joo, kiitos. Entäs Saara, mitä sä sanoisit? No, mun mielestä on niinku tosi tärkeää, että on niinku nuorilla olisi niinku matala kynnys niinku tulla Nuvaan tai oppilaskuntaan, että niinku, koska ei se ole mullakaan niinku ollut ilmeisesti niinku helppoa päästä niinku tähän tilanteeseen, missä mä nyt oon. Että semmoitteet niinku nuoret, jota tarvitaan siihen niin kuin lasten ja nuorten niin kuin tilanteen vaikuttamiseen, niin niitä kannattaa etsiä. Miten sitä kynnystä voi madaltaa? Mikä siinä auttaisi? Etenkin se avoimuus on tietenkin se, että se ei ole sellainen iso mörkö se vaikuttaminen siellä nurkassa, vaan se on sellainen, niin kuin sun ei täydy sitoutua mihinkään eikä lähteä mihinkään mukaan. Vaan sä voit vaan sen yhden asian viedä omalta osalta eteenpäin ja sitten vaikka jättää sen siihen. Ja se on niin kuin Hämeenlinnassa esimerkiksi, kun Nuvaa niin kuin ei ole mitään vaaleja. Että jos sulla on joku asia, sä voit tulla vaikka käymään siellä tai silleen, että kaikki pääsee mukaan. Tasenteena se, että se ei ole sellainen iso kynnys, että täytyy jotain tiettyjä asioita tehdä, että pääsee vaikuttamaan. Tai ei täytyy olla tarpeeksi suosittu, että pääsee vaikuttamaan tai mitään Joo. sellaista. Joo. No mites Mervi, mitä sä sanoisit ikään kuin kollegalle, että muistat tämä? No kyllä mä komppaan tuota matalaa kynnystä. Että se, että jokaisen lapsen ja nuoren pitäisi kokea olevansa osa jotain yhteisöä ja sitten osallistua nimenomaan ja olla osallinen sen oman elämänsä rakentamisessa. Ei niin, että joku ulkopuolelta sanoo, että tee näin tai toimi näin, vaan että se lapsi itse sanoo ja kertoo sen näkemyksensä. Ja niitähän on sitten paljon erilaisia menetelmiä, miten niiltä lapsilta ja nuorilta saadaan niitä mielipiteitä ja näkökulmia esille. Et niin, niistä löytyy todella paljon. Mutta sen mä koen, että mitä pienemmästä lapsesta on kyse, niin sitä enemmän tietysti niin kuin vanhemmat pystyy kertomaan ne. Sitten kun mennään sinne kouluikään, niin sitten kun se rohkeus siitä kasvaa, niin mielipiteetkin siinä kasvaa. Ja mun mielestä se on tärkeää, että annetaan niiden lasten ja nuorten olla lapsia ja nuoria. Että ei tehdä niistä mitään pikkuvanhoja aikuisen alkuja, vaan pidetään heidät semmoisena kuin he on. Semmoisia avoimia välittömiä. Markku. Joo, edellisten kanssa samaa mieltä. Ja sitten täällä niin kuin hallinnon puolella, niin kyllä se vaan on valittava se linja ja tehtävänä se on se pidemmän ajan niin kuin tähtäin sille työlle ja määrätietoisesti siis tehdä valintoja sitten matkan varrella ja viedä sitä asiaa eteenpäin ja rakentaa se siis niin systeemisesti koko aika, että se pysyy niin kuin vaikka vaalien yli poliittisena tahtotilana edelleen. Et seuraava askel Hämeenlinnassa on tämä vuosi. Me ollaan lasten ja nuorten juhlakaupunki 100-vuotiaassa Suomessa ja saatiin juuri mandaatti käyttää myös niin kuin suurimpana lasten ja nuorten juhlakokonaisuutena sitä. Ja koko kanta Häme on siinä mukana. Niin niiden valitseminen aina, että se pysyy niin kuin pinnalla se asia muutakin kuin tässä arkityössä. Että nämä on kaikki tämmöisiä highlightteja, jotka tähän tulee sitten mukaan. Kaikki nämä tämänkin vuoden tapahtumat, mitä niin lasten ja nuorten kanssa sitten tehdään. Niin se on niin kuin äärimmäisen tärkeää. Ja sitten sen systeemin miettiminen, niin kuin Mervi sanoi siitä, meillä ne vaikuttamisen polut. Että millä se sitten käytännössä viedään sinne. Että siinä on oikeastaan siis se tämä herrojen huoveet ja pilvilintana työskentely. Mutta se pitää sitten viedä realistiseksi asiaksi sinne ihan niin kuin ruohonjuuritasolle. Ja malttia. Tämä ei päivässä tapahdu. Vaan että siis pitkäjänteistä työtä. Sulla oli vielä. Joo, tuohon vielä haluan kommentoida sen, että nimenomaan se vuorovaikutus on tosi tärkeää. Kyllä mun mielestä pitäisi niiden päättäjien aina palata siihen aikaan, kun he olivat teini-ikäisiä, mikä heille oli silloin tärkeää. Toki nämä nuorten toimintaympäristö on muuttunutkin tässä vuosien varrella, yhteiskuntakin on muuttunut, mutta aina pitäisi miettiä, että ai niin, silloin kun mä olin 15, mitä silloin tapahtui, millainen nuori mä itse olin silloin.
Mutta vuorovaikutus, eli just päättäjä- ja nuorten välisiä kohtaamisia, ja nimenomaan niissä paikoissa, missä nuoret itse liikkuu ja toimii. Ei niin, että ne valtuutetut kutsuu sitten nuoret sinne valtuustosaliin, missä ne nuoret on sitten vähän ihmeissään, mutta nimenomaan sinne kouluille jalkautumaan, kauppakeskuksiin, mihin tahansa, missä he pääsee kontaktiin nuorten kanssa. Ja tähän haluan lisätä vielä sen, että ihan siinä, kun voimakkaammin ruvettiin menemään nuorten kanssa sitten, niin kun tultiin tosiaan sinne valtuustosaliin ensimmäisiä kertoja tämän tyyppistä, niin ensiksi piti kouluttaa ne aikuiset siihen, että tämä ei ole hauska, kiva tapahtuma nuori näytillä. Että se oli semmoista hellanluutelitouhua, että voi nyt ne tuli. Niin tavallaan niin kuin ihan nuoret piti rankan koulutuksen niille, että hei, te otatte meidät vakavasti. Ja nyt on tilanne toinen. Kun mennään valtuustoiltoihin ja näin, niin nuoret, ei siellä ole enää sitä söpöyttä, vaan se on niin kuin vakavasti otettava asia. Että ihan se lähtee se asennekasvatus niin kuin tästä. Ja se oli hienoa katseltavaa se ensimmäinen kerta, kun silloiset nuoret pisti valtuuston jöhön. Jöhön siellä ja pikkuhiljaa ne sen illan aikana tajus, että joo, että tämä onkin ihan oikea asia. Oliko sinä, Timo? Tuossa Markku puheenvuorossa niin kiinnittiin huomiota tähän niin tämmöisiin, sä käytit sanaa highlights, että toisaalta korostat pitkäjänteisyyttä, kokonaisvaltaisuutta, sitkeyttä ja niin edelleen, mutta sitten on, että nähdä se, missä ne highlightsit on. Niin se, miten se olet herkkä sille highlightsille, mistä sä kehittelet? No kai, en mä tiedä sitten, siis jos niin kuin ihan henkilökohtaisella tasolla puhun, niin on semmoinen jatkuva niin kuin aparaatti tuo pääs, joka etsii ja hakee niitä, katsoo tilaisuuksia. Esimerkiksi tämä nyt tämän vuoden juhlavuosi käynnistyi 3 vuotta sitten Itlan kanssa yhdestä keskustelusta, kun ne meni sanoa, että he pitäisi 20.11.2017 ison lasten ja nuorten niin kuin juhlaseminaari. Mä sanoin siihen, että se pidetään Hämeenlinnassa. Halusivat ensiksi Helsinkiin, mutta pienten keskustelun jälkeen se on nyt sitten Hämeenlinnassa. Siitä lähti koko juhlavuosi ajatus. Ja sitten vaan lähdettiin rakentamaan sitä kunnianhimoisesti niin kuin ylöspäin. Ja niin kun, nämä on niin semmoisia, että mä näen, niin kun, että näillä me pidetään koko aika keskustelussa, fokuksessa, lapset ja nuoret, että se säilyy, ettei se missään nimessä unohdu. Tämä halusin kuulla, että miten se rakentuu. Ja tietysti meidän lapset ja nuoret on siis mukana rakentamassa näitä juttuja, että se ei ole sitä, että virkamiehet ja muut tämmöiset asiantuntijat siellä nyt suunnittelee ja miettii, vaan kyllä meillä on nuoret niissä mukana. Joo, tässä oli retkeä täällä Hämeenlinnassa. Ennen kuin me mennään Lahteen plus muutamaan muuhun paikkaan, niin onko teillä, jotka olette tätä kuunnellut, haluatteko te kysyä Hämeenlinnalta jotain ennen kuin jatketaan? Ole hyvä. Koulukiusaamisesta on niin kovasti nyt puhuttu, niin nämä nuoret ei varmaan ole kiusattu, kun ei tullut puheeksi se, mutta haluaisin tietää, että onko semmoinen ollut keskustelun alla siellä Hämeenlinnassa. No koulukiusaamisesta musta tuntuu, että aina kun mä oon koulussa, niin siitä on ollut kyllä keskustelua, mutta ne, ketkä sitä keskustelee, niin niille se tuntuu olevan kumminkin jotenkin niin etästä. Kiusaajat ei tietenkään itse myönnä, että noin mä oon koulukiusaaja, että kyselkää multa mitä se on. Ja sinne kiusatut, ketä niin ihan kunnolla oikeasti määrätietoisesti kiusataan, niin ainakin oman kokemuksen mukaan ne on yleensä, niillä itsetunto niin alhaalla, että ne ei halua tai uskalla ottaa sitä puheeksi. Että se tilanne ei tavallaan pääse etenemään sillä, että ne, kelle se on etäistä, puhuu siitä. Että hienohan se on koulussa opettajien kanssa oppilaskunnissa miettiä kaikkia keinoja, mutta se jää sitten ainakin käytännön tasolla pitkälti siihen. Et toki kun se kiusaaminen tulee ilmi, niin siihen puututaan ja opettajat on miettinyt hyviä keinoja puuttua siihen. Mutta miten se sitten tulee ilmi, kun se on just se, että kiusatulle se itsetunto voi olla niin paha ongelma, että ne ei uskalla ottaa sitä puheeksi missään. Kun ne ajattelee, että ne on vähempiarvoisia ihmisiä tai jotain sen tapasta. Et mun mielestä on siinä se ongelma ennen kaikkea. Mulla on tästä kiusaamisesta vahva mielipide. En mä tiedä, näkeekö muut sitä, kun ei välttämättä tiedä tai ole itse kokenut, mutta sitä esimerkiksi koulukiusaamisena, että jos on 6 vuotta
oppilaskuntaan ehdolla ja ikinä ei valita, niin ei sekään niin kuin enää ole sattumaa. Ja niin kuin, ainoa juttu, mihin mä oon niin kuin siinä voinut vaikuttaa, että kun ei ole otettu niin kuin tosissaan, miten mä voin vaikuttaa mihinkään näin isoon asiaan, joka vaikuttaa niin kuin paljon enemmän ihmisiä kuin voi kuvitella. Se on niin iso asia, että ei niin kuin yksi oppilaskuntalainen sillä niin kuin voi mitään. Niin sen takia mä just pyrin siihen, että mä käyn niin kuin itse luokissa ja mä niin kuin puhuttelen oppilaita, että haluatko tulla oppilaskuntaan ja mennyt oppilaille, että musta tuntuu, että olisi sun paikka ja niin kuin, että vaikka sua ei ole tänne valittu, niin se ei silti sua saa estää. Että kyllä se on niin kuin tämmöistä pientä nuorta lasta niin paljon isompi asia, että siinä on hirveän vaikea tehdä mitään. Sulla oli siellä. Joo, oikeastaan vähän sama asia, mitä äsken jo vastasitkin, mutta mä olisin kysynyt sitä, että miten teidän oppilaskuntatoiminnassa niin saadaan huomioitua näitä kaikista hiljaisempia ja sellaisia, ketkä ei välttämättä ole niin mukana ehkä toiminnassa, mutta tietysti mielipiteitä on heilläkin, niin miten te tähän vastaisitte? No meidän koulussa niin itse asiassa rehellisesti sanoen aika huonosti. No meillä on postilaatikko, ne voi laittaa lappuja, mutta ei ole tullut lappuja. No se postilaatikko on toki ollut vasta muutaman viikon, että niitä niinku oikeasti käytössä. Ja sitten jos on silleen niin vaikka kiusattu tai ujo, niin harvemmin sä uskallat kenellekään mennä välttämättä puhumaan. Ja ei kukaan oikeastaan tiedä, että kelle sitten pitäisi mennä puhumaan ainakaan meillä. Et oppilaskunnan lisäksi meillä on tällainen systeemi, että joka luokalla on luottamusoppilas. Ja ne valitsee keskuudesta oppilaskunnan hallituksen, niin sulla ei käytännössä ole meillä mitään kontaktia. Luottamusoppilaalle voi puhua, ja se voi puhua oppilaskuntalaiselle. Sä voit puhua opettajalle, joka vie se oppilaskunnalle, tai sä voit puhua oppilaskunnan hallituslaiselle, joka ottaa sen kokouksessa esille. Mutta käytännön tasollahan se on se, että jos et sä aiemminkaan ole puhunut, niin mikä nyt yhtäkkiä saisi sitten sen luokan luottamusoppilaalle, joka usein voi olla sen luokan vaikka kiusaaja, koska se on sellainen vahva persona, kuka on valittu siihen, niin miksi nyt yhtäkkiä sille haluaisi mennä puhumaan. Et toki sinä voisi yrittää miettiä jotain tässä tilaisuuksia, mutta siinäkin on sitten se, että vaikka meillä on nämä V-päivät, missä pystyisi ottaa asioita esille, mutta jos on se ujo tyyppi, niin sä et halua siellä ison porukan edessä nousta seisomaan ja kertoa mitään ideaa tai mitään asiaa ylipäätään. Ja sama, että kyllä meillä on oppilaskunnan kokoukset avoimia, sä saisit tulla sinne, jos haluaisit. Mutta edelleen on se, että kun sitten ei uskalla tulla. Et toi oli, mitä Saara puhui, niin aika hyvä, että se kiertää luokissa, että ihan itse kysyy. Meillä ei ole mitään sellaista, mutta siinä voisi olla ihan hyvä kehittämisidea meille ja varmaan monelle muullekin koululle. Joo, otetaan vielä lyhyet kommentit, kun me palataan kuitenkin vielä Hämeenlinnaan, että me päästään tuonne Lahteenkin, mutta siellä oli, sulla oli ja siellä, joo, niin otetaan tuota sulta. Anna Farjukofin päivä Jyväskylästä, hei ja onneksi olkoon, että olette lähtenyt tekemään isoa työtä ja mä ajattelin, että ihan kommenttina vaan, että miten tämä mun mielestä kuvaa hyvin sitä, että miten ollaan tekemässä kestävää kehitystä, kun lasten ja nuorten vaikuttamisesta ja osallistumisesta puhutaan, että käsi ylös, kenen työyhteisössä tai jossakin aikuisten yhteisössä ei ole sellaista ongelmaa, että kysytään jotakin, mutta ei oikeasti kuunnella ja omat mielipiteet ei vaikuta ja ujomat ei uskalla puhua ja kaikkea muuta sellaista. Että jos me pystytään näihin vaikuttamaan, mun mielestä lapsena ja nuorenahan meille tulee se ajatus, että ei meitä kuitenkaan kuunnella ja ne on noi toiset, jotka puhuu ja niin edespäin. Et jos me pystytään vaikuttamaan tähän lasten ja nuorten kohdalla, niin me tehdään niin oikeasti parempaa maailmaa. Joo, kiitos. Helasen Suvi Oulusta. Pitkään olen itse toiminut kansakuntapäättäjänä. Tuossa ihastellen katselin Hämeenlinnan tätä ihan organisaatiomallia. Teillä on lasten ja nuorten lautakunnan nimellä kulkee ilmeisesti sitten nämä asiat, mitä tälle LAPE-kokonaisuuteenkin muun muassa kuuluu. Lapsivaikutusten arvioinnista koitin siellä etsiä, että olisiko siellä hyvää esimerkkiä, miten se olisi näkynyt vaikka palveluverkko päätöksenteossa tai muussa. Ja sitten varmaan Markku, siellä sun nimi näytti olevan aika monessa kohtaa,
kohtaa myöskin, keltä tiedusteluja voi tehdä, niin osaat vastata, mutta sitten myöskin näiltä nuorilta, että ootteko te päässeet sitten lapsivaikutusten arvioinnista osallisiksi jossain yhteydessä? Joo, jos mä saan vastata tuohon, niin meillähän on lapsivaikutusten arviointia niin kuin menetelmällisesti, Mervi, otatko sä kehitelty ja meillä on niin kuin menetelmä kunnossa, mutta meiltä puuttuu se poliittinen päätöksenteon kyky vedoten siihen, että no sitten pitäisi niin kaikista tehdä vaikutusten arviointia. Ja sehän pitäisi mennä jotenkin niin, että me saataisiin se niin kuin vaikka talousarvio vuoteen, että mitkä on isot ne asiat, joista lapsivaikutusten arviointi tehdään. Tai mikä tahansa vaikutusten, ennakkovaikutusten arviointi tai miten se nyt sitten tehdäänkään. On kysymys mistä tahansa vaikutusten arvioinnista. Mutta lapsivaikutusten arviointeja on tehty kaikista isoista rakennepäätöksistä. Ja ne on tehty esimerkiksi palveluverkkopäätöksistä ja tämän tyyppisistä. Sitten me ollaan käytetty myös, harmillisesti se on jäänyt käytännöstä nyt sivummalle, mutta yhdessä vaiheessa käytettiin selkeästi pykälärakennetta, kun lautakunnalle rakennettiin pykälä. Et siinä alussa oli se, että mihin isoon tavoitteeseen tällä pykälällä pyritään. Ja sitten siinä oli niinku semmoinen mini-arviointi tehtynä, eli valmistelija kävi sen arvion siinä pykälätekstissä, että mitä vaikutuksia tällä on. Mutta se on sitten jäänyt pois virkamiesten laiskuudesta johtuen, minä mukaan lukien, mä olen esittelevä virkamies, ja käyn itse ne pykälät kaikki läpi ja voisin sitä velvoittaa, mutta se on jäänyt pois. Et se ei ole kyllä parhaalla mahdollisella tavalla meillä Hämeenlinnassa missään nimessä ollut, mutta toistan vielä, että näistä isoista palvelurakennepäätöksistä se on tehty. Mutta sitten jos saa teille vastaa, sitten oletteko päästäkseen? No tässä meillä on ne Nuvalla lasten ja nuorten lautakunnassa kaksi edustajaa ja mä en siitä ole itse taas niin hyvin perillä, mutta mun käsittääkseni se on se väylä, mitä Nuva näihin asioihin ja nuoret ylipäätään ennen kaikkea vaikuttaa. Ja tietenkin jokaisella nuvalaisella on mahdollisuus kertoa, mitä asioita sinne haluaisi viedä tai kommentoitavaa, mitä siellä sitten voidaan ottaa esille. Et tietenkin sitten Nuvalta, niin mikä tämä nyt oli, niin kaupungin näistä lautakuntauudelleenjärjestelyistä mehän kirjoitettiin kannanotto syksyllä, että siinä oli mun mielestä aika monet jo mukana, että se oli enemmän kuin kahden ihmisen show. Joo, nämä nuoret ei ole vastannut, mutta siis silloin kun palveluverkkoselvitystä tehtiin, niin silloin Lammin lukion lakkauttamisesta tehtiin se, jolloin siis Lammin lukiolaiset ja ysiluokkalaiset vastasivat näihin kyselyihin, ja samoin nyt sitten viime keväänä oli, kun oli alakoulujen tilanteesta, niin siellä sitten oppilaat ja perheet pääsivät vastaamaan, mutta se pitäisi vielä tehdä se lapsivaikutusten arviointikaavake semmoiseksi, että ne lapset ihan oikeasti ymmärtää, mistä on kyse, että siellä on tämmöistä selkokielisyyttä tai epäselkokielisyyttä, että se pitäisi jotenkin muokata, se on helppo tehdä virkamiehen sen arviointi siinä kyllä, mutta että se, että miten lapsi niin kuin ymmärtää, että no mitä vaikutuksia silloin, että koulu lakkaa tässä mun lähellä, niin on sillä, mutta sitä pitäisi vähän selventää, kyllä. No niin, hyvät ystävät, Hämeenlinnan retki joudutaan päättämään niin kuin tähän, mutta se ei tarkoita sitä, etteikö me voida palata, koska me vielä käydään sitten tuon Lahden plus muiden jälkeen vielä sitten porukalla puimaan sitä, että mitäs me on kuultu tässä päivässä, mutta kiitetäänpäs Hämeenlinnan joukkuetta tässä, pienet aplodit on ansaittu. Ja te voitte siirtyä katsomoon ja nyt pyydetään Lahti plus ketään muita. Niin. Muutos. Niin, joo. Olisiko paikalla muutosagenttia tai jotakin muuta henkilöä, ketä vaan, joka olisi tietoinen Raaseporin, Rovaniemen tai Lappeenrannan lapsiystävällisen kunnan kehittämisestä? Kuka? Tunnustaako joku? No, onko paikalla joku sellainen ihminen, joka on tietoinen jonkun muun kunnan, joka ei vielä ole saanut tätä lapsiystävällistä UNICEFin antamaa titteliä, mutta on kuitenkin mukana tässä prosessissa?
lapsiystävällisessä. Tervetuloa tänne. Voit itse kertoa, kuka olet. Nyt olisi kaksi. Laajennetaan. Ole hyvä. Juu. Joo, Oulua. Hieno juttu. Hyvä. Hyvä, mutta se on oikein hyvä. Tässä on eri vaiheisia sitten. Mutta sä voit hypätä sitten vaikka, tai tuu vaan mukaan. Yksi mahtuu Juu. vielä. Niin. Sitten meillä on tässä joukko, että voitte vaikka kertoa, mitä tahoa ja tosiaan missä vaiheessa vai miten. Robert niin, no, jatkaa. Joo, no tuota ehkä sun lyhyt esittäytymiskierros, tiedetään ketä täällä on ja lähdetään sitten Lahdesta liikkeelle. Niin tuota, mitä ääniä te olette? Eli tuota, aloitetaan sieltä oranssista päästä. No niin, täällä oranssipää. Mä oon Kemppaisen Tiina ja Forssasta, eli Kanta-Hämeestä, niin kuin toi iso veliporukka tuosta Hämeenlinnasta äsken. 2000-luvun puolivälin kieppeillä valtuustoseminaarissa päätti meidän luottamushenkilöt, että Forssasta tehdään niin sanottu lapsiystävällinen kaupunki. Ja sitten määriteltiin silloiselle kasvatustoimialalle, joka piti sisällään myöskin vapaa-aikapalvelut kahdessa eri lautakunnassa. Mutta joka tapauksessa nämä kaksi lautakuntaa päätyivät siihen, että heidän visionsa oli Forssa, Suomen lapsiystävällisin kunta vuonna 2017. Nyt alkoi pelottaa. Allekirjoittanut meni varhaiskasvatuspäälliköksi kyseiseen kuntaan vuonna 2009. 2010 ruvettiin toiminnallistamaan tuota visioa siten, että ensin määriteltiin laajasti kansalaiskeskustelussa ja kyselyssä, mitä se lapsiystävällisyys Forssassa on. Ja sen jälkeen tehtiin palvelulupauksissa, jotka konkretisoitiin vielä edelleen palvelualueilla. Ja se kohdentui se tavoite kasvatus- ja sivistyspalveluihin. Silloin ei puhuttu mitään UNICEFista. Nyt on se vuosi, jolloin meillä sitten arvioidaan sitä monitahoarviointina, lapset ensin ja nuoret nyt helmikuussa ja sitten huhtikuussa aikuiset mukaan toukokuussa sitten julkistetaan. Onko me onnistuttu niiden palvelulupausten toteuttamisessa niissä teoissa ja toimintatapojen haltuotossa? Me on parastettu Hämeenlinnalta jotain. Meillä on esimerkiksi varhaiskasvatuksessa hyvin samanlaiset pedagogiikat. Satakielipedagogiikka on meillä retsolaista sata kieltä pedagogiikkaa, eli meillä on niinku semmoisia samanmoisia ajatuksenjuoksuja muutenkin, on niinku paljon yhteistyökumppaneita. Luottamushenkilöt päättivät, ilman että heille mitään esiteltiin, että nyt haetaan UNICEFin statusta. Ja viime vuonna aloitettiin sitten sen statuksen mukainen hakeminen. Että semmoinen tausta meillä. Mm-hmm. Joo, kiitos. Ja Suvi Jalainen siis Oulusta ja on siellä yksi kaupungin päättäjistä ja sivistys- ja kulttuurilautakunnan jäsen muun muassa valtuuston lisäksi. Mutta ja nyt sitten tässä olen meidän Pohjois-Pohjanmaan maakunnan toimiva arki lapsille ja perheille hankkeessa sitten yksi tulevista hanketoimijoista. Mutta se, miten Oulu, tai me ollaan kuljettu sillä lailla, että viime vuonna ja nimenomaan sivistys- ja kulttuurilautakunnan päätöksellä lähdettiin liikkeelle. Se esitettiin sitten kaupungin hallituksen kautta valtuustolle ja päädyttiin myöskin sitten hakeutumaan tähän lapsiystävälliseksi kunnaksi. Jotenkin tuntuu tässä vaiheessa, kun se on nyt muutaman kuukauden elänyt tuo päätös, niin se oli ikään kuin virhe lähteä yhden lautakunnan kautta, koska sinne se on myös jäänyt. Emmekä mekään ole osanneet päätöksissä. Siksi kysyinkin oikeastaan sitä äsken Hämeenlinnalta, että kyllä vielä kipuillaan kovasti sen kanssa, että syntyisi edes lapsivaikutusten arviointi säännönmukaisesti. Meidän lautakunnassa varmaan 95% kaikki päätökset joka tapauksessa koskettaa lapsia ja nuoria perheitä, että se meillä on niin kuin pitkä matka siihen sen statuksen täyttämiseen ihan niin kuin rehellisesti, pitää se tässä vaiheessa myöntää. Ja koitan nyt yhtenä
lautakunnan jäsenenä ihan joka kokouksessa asiasta muistuttaa, mutta en niin kuin nosta itseäni yhtään sen yläpuolelle, koska yksin niitä asioita ei sitten se eteenpäin saa, jos kiire tai päätösten runsaus tai säästöpaineet tai muut poliittiset paineet sitten siinä vaikuttaa, että vaikka yhteisenkin on meillä loistavat, ei ole kiinni sellaisesta asiasta. Ja toki me muutaman kokouksen välein ollaan sitten pyynnöstä saatu meidän nämä yhdyshenkilöt, jotka tätä lapsiystävällisen kunnan puolesta toimivat tai kelle se on vastuutettu siellä viranhaltijoista, niin heiltä saadaan raporttia ja etenemisestä ja sitten myöskin niistä toiveista tai tarpeista meidän lautakunnan suuntaan, mutta se, että se koko kaupungin tasolla eläisi, niin siitä ollaan vielä ihan liian kaukana. Ja nyt sitten jos ajatellaan tietysti, no se helpotti toki tähän LAPE-muutosohjelmaan mukaan lähtemistä, että meillähän on sillai hieno tilanne Pohjois-Pohjanmaalla, että kaikki 30 kuntaa sitoumuksensa tekivät ja nyt sitten kovasti tätä hankesuunnitelmaa toteen lähdetään laittamaan. Ja aika lailla tietysti, kun Oulu muodostaa maakunnasta puolet niin kuin väestörakenteeltaankin ja ollaan tämmöinen lasten ja nuorten maakunta kaikkinensa, niin se, mitä Oulussa onnistutaan tekemään isossa, niin jotenkin sitä odotetaan sitten maakunnassa, että sitä viestiä sitten saataisiin sinnekin ilosanomaan levitettyä. Joo, kiitos. Siinä tuli monia tärkeitä teemoja, mihin voidaan palata. Mä pomppaisin yli Lahdesta. Esittelessä lyhyesti vielä, mistä vinkkelistä sä tuut, ja sitten mennään Lahteen, niin sä voit esitellä sitten. Niin, yes. Joo. Katja Sankalahti, ja mä nyt oon tässä Kirkkonummen vinkkelistä, eli mä oon Kirkkonummella valtuutettuna, ja puhun sitten siitä näkökulmasta. Okei, okay. Yes. No niin, sitten mennään Lahteen. Mä kuulin tuossa, kun esittäydyttiin keskenämme, että sä oot niin kun aloittamassa sitä tehtävää, missä sä olet, mutta sä voisit nostaa sieltä Lahden toiminnasta jotain esimerkkiä, että mitä Lahti on tässä tehnyt, ja voisit vähän pohtia sitä omaa vinkkeliä. Meillä on tuossa joku slaidi, millä voi esittää pikkusen sitä, mitä olette tehnyt, mutta sana on vapaa. Joo, mä oon tosiaan Vesterisen Elina ja Päijät-Hämeen muutosagentti. Tulen siis sieltä Lahdesta ja meillä piti tosiaan olla tässä ihan niin kuin monen hengen joukko kertomassa näistä asioista. Ja se olisi ollut kaikista mahtavinta, koska siellä on paljon tämän asian eteen tehty töitä. Ja mä ajattelin, että täällä on mukavaa, että täällä on Johanna paikalla ja myöskin sitten Kati, jotka tietää myös ilmeisesti aika paljon Lahden asioista. Mutta Lahti on tosiaan siis ensimmäisen kerran ilmeisestikin tavannut asian tiimoilta, eli tämän lapsiystävällisen kunnan tiimoilta, niin 2014. Ja silloin sitten on otettu kehittämiskohteeksi niin lapsen oikeudet, että ne tunnettaisiin paremmin, ja samoin se, että lapset voisivat osallistua julkisen tilan suunnitteluun ja kehittämiseen, ja samoin se, että lapsella on ystäviä ja turvallisia aikuisia kehittämistyön tai aikuisia ja kehittämistyön etenemistä on sitten seurattu ja on ollut paljon koulutuksia ja niin edelleen. Mutta ehkä esimerkkinä niin voisi ottaa, niin kuin sanoitkin, niin sen varhaiskasvatukseen liittyvän kehittämiseen. Eli Lahdessa oli tosiaan ajatuksena, että yhtenä kehittämiskohteena on se, että lapset voivat osallistua julkisen tilan suunnittelu ja ylipäätään siihen ympäristön kehittämiseen. Ja teknisellä ja ympäristötoimialalla on ollut sitten Kytölän päiväkodin asemakaavaan liittyen niin tällainen kehittämistyö, missä lapsia osallistettiin ja otettiin mukaan kertomaan, että minkälaiset paikat ja asiat ovat heille merkityksellisiä siinä heidän lähiympäristössä. He ovat tosiaan ottanut valokuvia sit näistä paikoista ja sitten ne kuvat on merkitty sillä tavalla kartalle, että lapset on ymmärtänyt, mistä on kyse. Ja sitten tosiaan
siellä oli niin kuin tämmöisiä asioita noussut esiin, että toki niin kuin tällaisia rakennettujakin leikkipaikkoja lapset arvostaa, mutta sitten myös, että tämmöisiä luonnon tilassa olevia paikkoja pitää olla ja mahdollisuutta kiipeillä. Ja myös turvallisuusseikat oli siellä sitten kuitenkin noussut esiin. Eli lapset tosiaan ideoivat niitä tulevan päiväkodin ulkoalueita ja ne sitten tosiaan huomioitiin siinä asemakaavassa. Joo, se oli varmaan siinä. Joo, eli tämmöinen yksi esimerkki ihan sieltä teknisestä ja ympäristötoimialasta. Ja sitten tosiaan muuten, niin siellä on paljon Lahdessa kehitetty koulujen kerhotoimintaa, että siellä on maksuttomat kerhot jokaisen koulun yhteydessä ja niitä on ihan mittava määrä siellä. Ja myöskin sitten oppilaskuntatoimintaa on kehitetty ja sitä kehitetään edelleen. Et sen takia olin siitä myös sitten tietysti kiinnostunut ja siellä on tosi aktiivisia toimijoita ollut tämän asian kanssa, että meillä on nuorisotyön ja perusopetuspalveluiden koordinaattori siellä, semmoinen Suvi Lappalainen, joka on tosi paljon työskennellyt asian parissa ja samoin sitten opetus- ja kasvatusjohtaja Lassi Kilponen myöskin. Joo. No jos mä siis tosiaan ymmärsin oikein, niin sä olet tämmöinen niin kuin sun tittelis on muutosagentti. Mervin titteli oli osallisuuskoordinaattori, mutta tittelit oikein. Sä oot aloittanut nyt. Joo, mä oon aloittanut tammikuussa, kyllä. Niin, sanopas nyt semmoisen aloittavan muutosagentin vinkkelistä, kun sä ajattelet tätä tehtävää, niin minkälaiset ajatukset sulla on niin kuin mielessä tästä, että saas nähdä, kuin tässä käy, tai mihin sä niin kuin, ihan niin kuin annat vähän tunnelmaa siitä. Annanko että tulla? Niin. No oikeastaan täytyy sanoa, että joo, mä tosiaan tammikuussa aloitin siis, ja koko aika tavallaan selvii lisää tästä niin kuin tehtävästä ja tämän laajuudesta, ja tietysti niin kuin innostus nousee niin kuin sitä enemmän, tosiaankin ja tosiaan hirveästi on niinku sellaista asiaa, mistä pitää ottaa selvää ja perehtyä ja jotenkin itsekin paljon siis tehnyt asiakastyötä ja tosiaan niinku nyt jo yllättynyt, on siis samalla kentällä kyllä toiminut ja yllättynyt myös siitä, että miten vähän oikeastaan tietää näistä asioista kuitenkaan. Että tavallaan miettinyt myös sitä, että miten tässä toimintakulttuurin muutoksessa saisi jotenkin oikeasti niin kuin enemmän tietoiseksi näitä asioita, että miten paljon Lahdessakin upeata työtä tehty näiden asioiden puolesta, eikä, no mä olin kuullut toki jotakin, mutta ihan jotenkin ensiarvoisen tärkeää, että näistä niin kuin tiedettäisiin. Että varmaan semmoinen, niin kuin mä ajattelin, että tämä toimintakulttuurin muutos nyt on ihan semmoinen kaiken perusta kyllä tässä LAPE-työssä, että näen kyllä erittäin tärkeänä tämän osion tässä, niin kuin toki muutkin osiot, mutta mä ajattelin, että jos ei toimintakulttuuri niin kuin muutu, niin voiko niitä muitakaan osioita jotenkin saada sitten kehittymään. Nyt en tiedä, vastasinko kysymykseen. Ei, sille nyt niin väliä. Sille ei ole niin väliä, mutta niin. Kyllä se tärkeintä. Olisiko sulla jotain hypoteesia siitä, että mihin se meinaa tarttua nyt sitten seuraavien kuukausien aikana, että Toimintakulttuuri, mutta vähän mihin nurkkaan se? No ihan rehellisesti, jos vastaan, niin odotan ihan todella paljon sitä, että saadaan projektipäällikkö palkattua nyt tähän niin kuin vähän työpariksi ja saa sitä projektiryhmää tähän ympärille. Ja mä ajattelen, että se on sitten semmoista yhdessä pohdittavaa asiaa, että mistä lähdetään liikkeelle, koska tätä ei yksikään meistä muutosagenteista tee tätä asiaa. Ja mä odotan sitä, että me päästään niin kuin yhteisesti näitä asioita pohtimaan ja viemään sitten eteenpäin. Ja toki myös meillä on sitten maakunnallinen LAPE-ryhmä, joka on kokoontumassa nyt sit ensi viikolla. Ja mä ajattelin, että meillä on tosi paljon, siis meidän maakunnassa Päijät-Hämeessä on paljon hyvin kehitettyjä asioita, joista me voidaan ottaa mallia koko meidän maakuntaan. Varmasti niin kuin yhdessä edistää näitä asioita. Näin mä nyt ajattelen. Yhdessä kehittämisen niin kuin voimistamista. Niin, kyllä. Ja sitten nyt kun tuli mieleen vielä, ja on tämä mikrofoni tässä kädessä, niin sanon vielä sen, että musta oli ihana niin kuin Saara ja Eero, että mä ajattelin, että te olette kyllä varmaan sellaisia, keistä kuullaan vielä joskus myöhemminkin, että ihan tosi, tosi hienoa työtä teette siellä teidän Hämeenlinnassa. Miten tämä
Eli se, mitä mä oon kuullut, mitä sä sanot, niin yksi on se, että siellä Lahdessa on paljon tehty, joka sun pitäisi vielä paremmin tuntea ja myöskin vähän muitakin tuntea. Että siinä on niin kuin tämä, mitä ne oli ne pilarit, mitä tuolla alussa oli, että tämä tiedottaminen on yksi tämmöinen, tiedottaminen ja tiedostaminen on yksi näitä pilareita tässä touhussa. Sitten, että tässä on syntymässä tämmöinen projektiryhmä ja yhteydet tuonne maakunnan kehittämiseen, mistä te otatte niin kuin ideoita ja malleja niin kuin tähän, että miten tätä tehdään? Te olette tehnyt jo, ja varmaan siitä löytyy jotain. Onko sulla mielessä jo jotain sellaista, mistä sä niin kuin ammennat, että tuossa on hyvä idea ja... Mä ajattelen varmaan, että jatketaan varmaan sillä tavalla, mitä siellä on tähän mennessä hienoa työtä tehty, että siellä on ihan tosi sitoutuneita ihmisiä kyllä tähän. Ja siellä on nyt vähän vielä niin kuin, tullut tämmöinen niin kuin lasten ja nuorten kasvun vastuualue. Mä ymmärsin, että tämä ryhmä sitten muodostaa niin kuin semmoiset alueelliset johtotiimit tässä asiassa. Et mä uskon, että siellä on paljon hyvää työtä tehty ja jo luotu sellaista... Niin kuin, mallia ja ajatusta, niin toki se on varmasti sellaista, mitä pitää koko ajan viedä eteenpäin ja kehittää ja pohtia ja pitää niin kuin meidän kaikkien keskustelussa ja mielessä. En osaa sen ihmeemmin nyt heti vastata tuohon muuten. No mä tartun. Auta vaan. Pirja. Pirjo Hepo ja Heinolasta. Autan tuota Elinaa siinä mielessä, että kun häneltä kysyttiin, että mistä sitten näitä uusia ideoita ja uusia juttuja ammennetaan, niin siellä on kaksi asiaa. Toinen on se, että meillä on seudullisten sivistystoimenjohtajien ohjausryhmä, joka sitten toimii myös tämän LAPE-työn asiantuntijana. Eli siellä on selkeästi sillattu maakunnallinen LAPE-työ, maakunnan hytetyö ja sivistystoimen johtajien yhteistyö. Eli sillä tavalla turvataan se, että löytyy niitä rajapinnan yhteisiä ajatuksia ja vanhat keksitään ja tehdään uudella tavalla. Mutta toinen on se, että tässä LAPE-työssä selkeästi lähdetään löytämään sitten tämä kolmas sektori. Eli se, että kunnissa ja maakunnissa tehdään sitten tämän kolmannen sektorin kanssa ja he osoittavat meille ne sokeat pisteet, joita emme ole tienneetkään, tai sitten niitä uusia näkökulmia, joilla lähestyä sitten tätä maakunnallista, mutta myös kunnassa tapahtuvaa kehittämistyötä. Mites mä tavallaan, jos mä teen oikeutta, niin pomppaan tästä Lahdesta semmoisen kysymyksen, kun sä Oulusta otit esille tämmöisen, jos mä kuulin oikein, kun sä katsot tätä niin kun myöskin niin kun tämmöisen niin kun poliittisen päätöksenteon vinkkelistä, ja sä sanoit muistaakseni, että jos sitä vähän kriittisesti tarkastelee, niin se on vähän niin kun jäänyt tähän, vähän tähän niin kun sumppuun, että mulla niinku herää se niinku kysymys, ja on herännyt aikaisemminkin, että tää lapset, nuoret, lapsiperheet, hän on semmoinen niinku teema, joka ulottuu kaikkialle niinku kunnassa. Miten vältytään siltä, että jos nyt vähän sallitte tämän sen vitsin, että kun mä oon aika paljon ollut sosiaalityönkin kanssa tekemisissä, niin siinä on vähän taipumus, että kaikki, mikä alkaa sanalla sosiaalinen, niin sitten se tungetaan niin kuin sosiaalityön tehtäväksi. Ja sitten ne jää sumppuun sinne, kun kukaan muu ei muuta toimintaansa. Sosiaalityö jää sinne yksin vääntämään, niin kuin, että nyt ollaan taas kauhean sosiaalisia, mutta talouspuoli ja kaikki muu jyllää ihan muihin suuntiin. Ymmärrättekö, mitä mä sanon? Onko mä ollenkaan oikealla jäljellä tässä? Joo, mä ihan hetken päästä vastaan tuohon. No niin, mun pitää ottaa sen verran takaisin. Mä hiukan väärin ymmärsin sen tehtävän, miksi tulin juuri tähän äsken istumaan tuolta ihan extempore.
luulin, että tässä tarkastellaan tämän lapsiystävällisen kunnan näkökulmasta ja näistä aamulla kuulluista lähtökohdista ja vähän niin kuin jatkoa vaan pelkästään sille, miten Hämeenlinnan toimintamalli toimii. Oulun kaupungissa on ihan hurjan paljon hyviä asioita niin kuin siellä pohjalla olemassa. Meillä on lasten ja nuorten kaupunkikokouksista ihan niin kuin mielettömiä kokemuksia ja onnistumisia ja joka ikisellä koululla, vaikka niitä on siis todella paljon Oulun kaupunginkin alueella perusopetuksenkin ja toisen asteen oppilaitoksia, joista tulee sinne kaupunkikokouksenkin edustajat. Kovin pientä määrärahaa he pääsevät jakamaan ja niin edelleen. Meillä on lapset puheeksi toimintamallia viety niin kuin hienosti eteenpäin toimintakokonaisuutta koko maakunnassa, Oulu mukaan lukien. Siellä on siis todella paljon asioita, joille rakentaa nyt tätä muutosohjelmaa. Mutta puhuin vain siitä, että miten me sitä UNICEFin statusta, missä vaiheessa siinä ollaan menossa. Ja siinä on haasteita, joita en halunnut kieltää. Ja se oli se, mitä tässä niin kuin avauksessa kerroin äsken. Mutta mitä me tulee tähän muutosohjelmaan ja toimintakulttuurin muutokseen, niin haluan nähdä sen, jotta ei tämmöistä sumppuun menemistä, sitä ei tapahtuisi, niin tunnistan juuri tuon muun muassa, että miten vielä pelkästään sote-maakunnan rakentamisessakin se sosiaali on aika lailla vielä ulkona. Niin. Sitä tuodaan sinne ja muistutellaan, mutta ei ne vielä käsi kädessä mene siinä. Ja meillä tietysti tähän koko maakunnan toimintakulttuurin muutokseen, se ei ole meidän kehittämiskokonaisuuksista meidän maakunnan hankkeessa se pääpainopistealue, mutta jotta siihen päästäisiin, niin sen pitää olla vielä paljon enemmän kuin nämä tänä päivänä tai tässä toimintakulttuurimuutostyöpajoissa tulevina päivinä olevat asiat tulevat olemaan, jotta me voitaisiin oikeasti tehdä täysillä lapsivaikutusten arviointia kaikessa päätöksenteossa tai ainakin linjata, niin kuin Markku totesi, että katsottaisiin talousarviota valmisteltaessa sieltä ne, jossa ainakin täytyy tehdä ihan laajamittainen lapsivaikutusten arviointi. Tai me pystyttäisiin puhumaan perheystävällisistä työpaikoista, tai me pystyttäisiin puhumaan lapsibudjetoinnista tai muista, niin siellä niin kuin isossa kuvassa pitää tapahtua tosi paljon asenteissa ja ajattelumallissa muutoksia. Tai siinä, että me osallisuutta pystytään lapsilla ja nuorilla, perheilläkin, vanhemmillakin vahvistamaan, sitä toivon näiden työpajojen aikana, että me päästään niin kuin sisälle siihen, mikä on niin kuin se koko täällä, niin kuin jossakin täällä oleva se iso toimintakulttuurin muutos. Ja sitten sinne näitä 4-5 tämmöistä tapaa toimia, vaikka lapsiystävällisen kunnan alla olevat oikeusperusteiset asiat tai lapsibudjetointi. Että me ei voida niitä ymmärtää, mihin kaikkeen ne vaikuttaa, jos meillä ei ole se iso kuva ensin rakentunut. Ja siinä on niin kuin haastetta. Se ei ehkä 2 vuodessa vielä tule, mutta toivottavasti meillä kaikissa maakunnissa se suunta on oikea tämän parin vuoden aikana, ennen kuin lähdetään sitä tulevaisuuden maakunnan ja tulevaisuuden kunnan elämään. Pitäisikö sulla? Joo, siis Kirkkonummella on lapsiystävällinen kunta. Toimintamallia on lähdetty kehittämään 2016 vuoden alusta, eli se on alkutaipaleilla, mutta tiedän, että UNICEF on tehnyt siitä jo ensimmäistä arviota. Ja mietin sitä poliitikon näkökulmasta, että se lähti vihreiden valtuustoaloitteesta, ja kunnanhallitus hyväksyi sen ensin 2017 vuoden alusta lähdetään käyntiin, mutta sitten sitä muutettiin, että 2016 ja valtuusto on hyväksynyt sen viime kesäkuussa. Kirkkonummihan on suhteellisen pieni kunta, eli siellä pystytään, jos halutaan, tekemään aika notkeastikin asioita. Mutta sitten mä mietin sitä, että mä en ole siinä itse valtuutettuna siinä ydinporukassa mukana tekemässä sitä. Ja miltä se näyttäytyy mulle ja mitä mä toivoisin, että miltä se ei näyttäytyisi. Että se asiat, tuollaisia tärkeitä isoja juttuja, mitä valtuustotasolla päätetään, että lähdetään yhteisesti viemään, niin niitä pitäisi mun mielestä lähteä viemään yhteisesti. Mä kuulen Markun puheesta, että Hämeenlinnassa on tehty niin, mutta Kirkkonummella mä en valitettavasti tätä tunnista. Että siellä on kyllä poikkihallinnollinen työryhmä, siellä on hyviä virkamiehiä, jotka on eri toimialoilta mukana, tekee sitä omaa hyvää työtä. Siellä on sen koordinaatioryhmän puheenjohtajana on erittäin ansiokas nuori vihreiden juristi, joka ajaa lapsen oikeuksia.
Eli no, se on hyvissä käsissä. Mutta jotta me päästäisiin siihen, että ne vaikutukset oikeasti tulisi sinne budjettiin, ne vaikutukset näkyisi. Meillä on esimerkkinä tämmöinen, että tehtiin seinäselvitys. Me kutsutaan seinäselvitykseksi. Eli näitä koulujen ja varhaiskasvatuksen tilojen niin kuin optimaalista käyttöä. Siellä professori antoi lausunnon ja meille paras ratkaisu olisi se, että meillä olisi 900 lapsen oppimiskeskuksia. Niitä mahdollisimman vähän ja ne liiot olisi tehokkaassa käytössä. Mutta siihen ei tehty mitään lapsivaikutusten arviointia. Siihen ei katsottu yhtään mitään muuta kuin neliö ja eurot. Ja se on aika pelottava. Ja se johtaa, se seinäselvitys elää meillä ja vie niitä asioita eteenpäin. Ja tämä on mun mielestä, että ihan sama millä nimellä me kutsutaan. Onko se UNICEFin lapsiystävällinen kunta tai onko se joku muu sen nimi, mutta missä se pointti pitäisi olla, niin aina katsotaan sieltä lasten ja nuorten, niin kuin Saara ja Eerokin tuossa totesi, katsotaan sieltä näkökulmasta myös sitä. Tuodaan montaa eri ääntä siihen keskusteluun ja mitä kaikkea vaikutuksia niillä on. Meillä on myös sellainen esimerkki, että oli monta vuotta valitettu yhden koulun, joka oli yksityisen palveluntuottajan ruoasta, laadusta. Lapset ja nuoret valitti siitä. Ne meni kotiin ja sanoi, että on ihan hirveä nälkä, kun on niin kauheata ruokaa, että ei sitä pysty syömään. No mitäs meillä sitten tehtiin? Kunnanhallitus sai kutsun sinne koululle, että tänä ja tänä aikana, mä istuin silloin kunnanhallituksessa, niin tänä ja tänä aikana tervetuloa ruokailemaan ja itse katsomaan se ruokaan syötävä. No sitten kun mä sanoin jo etukäteen toimialajohtajalle, että kuules nyt, että kuinka todennäköisesti tämä yksityinen palveluntuottaja on satsannut kaikkensa tähän kutsuiltaan, tai sitten kuinka autenttinen se on. No mehän käytiin sitten siellä syömässä, ja yksi kunnanhallituksen jäsen otti sitten onneksi lapset ja lapsen kaveritkin sinne mukaan, vaikka ei saanut tuoda, ja lapset olisivat, että joo, nythän tämä näyttää, täällähän on hedelmiäkin, vau. Wow. Eli tässä niin kun mietitään, että mitä me oikeasti halutaan, niin tässä mä tuossa Johannalle sanoinkin, että jos saadaan se pois siltä näennäiseltä tasolta, että oikeasti ymmärretään ja sisäistetään, mitä meidän pitäisi lasten ja nuorten näkökulmasta tehdä, tai ylipäätänsä ihmisten näkökulmasta, niin sitten se on hyvä juttu, mutta että kaikki vaikuttaa kaikkeen, ja meillä se, toivotaan, että Kirkkonummella tämä nuori kehitys edistyy hyvin nopeasti, ja me päästään sinne tavoitteisiin, oikeisiin tavoitteisiin. Joo, sulla oli siellä. Joo, tähän edellisiin puheenvuoroihin niin kirvotti sellaisia ajatuksia, että no mun mielestä tietenkin kaikki täällä, jotka paikalla ollaan, ja, niin ei tarvitse kellekään todistaa mitään. Kaikki olemme jo niin kuin, ikään kuin tässä asiassa samaa mieltä, että tämä on nyt Euroopan toiseksi tärkeä ja ensimmäisesti jo keksittykään. Eli lähdetään siitä. Lape on hirveän suuri mahdollisuus. Mulla on ilo katsoa sitä semmoisen niin kuin pienen, kompaktin, keskisuuren kaupungin tulokulmasta, jossa me on levitetty se sieltä lasten ja nuorten palvelujen tai sivistys- ja kasvatuspalveluiden kautta sinne tekniselle toimialalle ja siihen konserniin, jopa sinne niitä palveluita tai ateria- ja puhtauspalveluita tuottavaa niin kuin konserniyhtiöön. Eli siitä on pikkuhiljaa niin kuin kaupungin päättäjät, luottamushenkilöt ja yliviranhaltijan johto ollut sitä mieltä, että tämä on koko kaupungin asia. No, meillä se on piece of cake, kun me ollaan suhtkot pieni. Me voidaan livenä mennä ja puhutella ja siis keskustella. Ja mun mielestä me on tehty niin kuin, sen kummemmin nostamatta häntää, vaan ollaan vaan niin kuin käytännössä ollaan tehty paljon töitä. Meillä on niin kuin moniääninen keskustelu käyty asiasta ja se on niin kuin kaikkien, mä uskallan väittää, että se on kaikkien asia. Mutta aikaa se vaatii. Mutta nämä, mitkä on ollut hyviä asioita, siinä vaiheessa, kun meillä meni sote-palvelut kuntayhtymään, ei ole kokeiltu Rotilla, vaan ensin kainuulaisilla ja sitten meillä forssalaisilla tämä sote siis. Eli meillähän ei ole enää sote-palvelut, kaupungin palveluja, vaan meillä on se tilanne, mikä Suomen maassa on sitten, kun sote tulee. Ja siinä vaiheessa me jouduttiin tämä sosiaalipalvelut vaan meidän asia. Varhaiskasvatus vaan meidän asia. Opeta sinä siellä tykönäsi. Me jouduttiin miettimään uudestaan ne palvelupolut. Me jouduttiin miettimään ne rajapinnat. Me päästiin vähän alkuun. Ja mulle ulkoapäin tulijana, niin se vaihe
oli äärimmäisen tärkeää, koska mun mielestä esimerkiksi yhteistyö ja semmoinen niin kuin lapsen ja nuoren polun tai perheen palvelupolun ajattelu kasvoi siinä hetkessä ihan määrättömästi. Siihen, että mun työhuone, käytävä ja sosiaalipuolen työhuone, siihen tilanteeseen, että niiden työhuoneet lähti jonnekin muualle. Ja siinä keskustelussa yhtäkkiä me tehtiinkin mun mielestä osuvampia palvelupolkuja ja niin kuin strategisesti järkevämpää hommaa. Nyt Lappeissa on kysymys ihan samasta. Nyt me vaan saadaan ikään kuin kavereita siihen juttuun. Pystytään tekemään sitä parastamista laajemmin ja päästään tavallaan siitä, että meillä tehdään näin. Meillä tehdään näin. Mites teille? No meilläpä tehdään näin. Mites te? Meilläpä tehdään näin. Vaan niin kuin, että tälleen nyt tehdään. Ja siinä mielessä niin tämä on niin kuin loistava haaste ja loistava tuki. Se, että se maakunta tulee siihen. Mä vielä sen verran sanon, että meillä arvio nyt, niin kuin mä sanoin, niin ne on vasta tulossa, mutta mä jo nyt tiedän, että se mitä tuolta Hollola-Lahti-akselilta, eli naapurimaakunnasta tulee, tämä kolmannen sektorin mukaan otto vahvemmin kuin tähän asti. Se tulee olemaan yksi meillä noin niin kuin hallinnon tulokulmasta. Ja sitten tulee olemaan se kuuleminen, mitä tässä aamulla kuultiin. Pakko jakaa henkilökohtainen asia. Kun harjoiteltiin ja ensimmäistä kertaa vuonna, olisikohan 11, tehtiin eskareille tämmöinen haastattelumateriaali. Ja kun sitä pilotoitiin, niin siellä nousi yhdessä päiväkodista, mitä ne lapset halusivat. Niin ne halusivat sinne saunan. Se oli ympärivuorokautinen päiväkoti, vuoropäiväkoti, ja niiden perustelut oli loistavia. Sekä suomalaiskansallisuudesta sauna-ihmisestä siihen, että he on täällä viikonloppuna ja iltaisin, muut menee saunaan, he on täällä. Ne hoiti, tiettekö, kaikki adressit ja kaikki, ja ne tuli sen luovuttaa, sitä saunaa ei vielä ole. Se on niin suuri piikki täällä. Mä oon luvannut kuttua ne saunomaan sit, kun se sauna on. Mä en tiedä, että onko ne armeijan käynyt, kun mä kutun ne, mutta kyllä mä kutun. Joo, kiitos. Tehdäänkö niin, että jos on kielen päällä nyt joku kommentti vielä, niin otetaan ja käydään tuossa kaffetti hörpösemässä, niin on voimia sitten katsoa, minkälaisia teemoja täällä on, mutta sulla oli siellä. Joo, kiitos. Pyhäjoen Jukka. Hämeenlinnalainen isä. Katson sitä siitä näkökulmasta. Olen täällä kyllä THL:ssä töissäkin, mutta ja ollut Hämeenlinnassa kyllä 15 vuotta töissäkin. Että kyllä niin sitten. Niin vaan sillä tavoin yksi kiitostarina, joka voisi olla tämmöinen teema, joka kannattaisi mallintaa, niin kun isänä olin tuossa syksyllä Jyväskylästä tullut 26-vuotias luokanopettaja, piti sellaisen lapsi- ja perheystävällisen vanhempainilla 50 minuutissa, että en ole koskaan nähnyt. Se oli niin hieno taidon näyte, koska me ollaan kiireisiä me isät ja työntekijät, niin miten 50 minuutissa osallistetaan se porukka, miten me kirjoitetaan kirjeet lapsille, käydään OPSI ja käydään vielä kaikki suunnitelmat. Kaikki 50 minuutissa kannattaa mallintaa. Riikka on aivan loistava. Kiitos Jyväskylä siitä. No sitten ehkä semmoinen isänä vähän kriittisempi asia, hämeenlinnalaisena isänä, joka harmi kun täällä on hämeenlinnalaisia poliitikkoja paikalla, koska sitä olisin halunnut heille kysyä. Kun ehkä sitä haluaa sanoa lyhkäisesti vaan, että kun se on arvovalintoja aina, mitä ne poliitikot tekee, niin ne on päättänyt esimerkiksi, että meidän ykkösluokkalaisilla ne saa kuukauden vähemmän opetusta kuin janakkalalaiset. Niin se on ollut arvovalinta, ja onko näiden lapsivaikutusten arviointia tehty niin kuin sinänsä niin kuin mä isänä ajattelen, että se on aika iso vaikutus lapsen hyvinvointiin, että esimerkiksi on vedetty tuntikehys ihan minimi ja naapurikunnassa saa 2 tuntia enemmän opetusta, joka tuottaa sen yli 40 tuntia vuodessa, tai yli 80 tuntia eli kuukauden enemmän opetusta. No, ja sen takia mä olisin kysynyt näitä ja näiden vaikutuksia, minkälaisia vaikutuksia niillä on ollut esimerkiksi oppimistuloksiin, kouluviihtyvyyteen, lastensuojelun menoihin, jos me katsotaan näitä kokonaisuuksia. Tai meillä on Markku varmaan tietää tarkemmin, mutta mä väitän, että meillä ei ole valtakunnan parhaimmat niin kuin esimerkiksi erityisopetusresurssit suhteessa tuntiin. Mä tiedän, että Riihimäellä 120 oppilasta saa 20 viikkotuntia erityisopetusta. 160 oppilasta Hämeenässä saa 16 tuntia erityisopetuksen resurssia. Tai
että meillä on arvovalinta ollut meidän poliitikoilla, eli meillä on kalleimmat liikuntamaksut Suomessa. Ne on arvovalintoja, ja niin, miten ne vaikuttaa tähän lapsiystävällisyyteen, nämä rakenteelliset muutokset. Ja siinä mielessä olen kiinnostunut tämän kevään aikana näin isänä seuraamaan sitä, että miten me saadaan tämä lastivaikutusten arviointi ja lapsiystävällinen kunta ja vielä ehkä perheystävälliset työpaikat kytkeytymään ja lapsibudjetointi sillä tavoin, että niistä tulee yksi kokonaisuus, ei enää niin kuin irralliset palikat. Ja ehkä mä kuulin Oulunkin ajatusta vähän siihen, että miten nämä yhdistyisi sillä tavoin, että se olisi ei enää irralliset palikat. Ja varmaan se olisi hieno tulostavoite tässä myös keväällekin ja ehkä tälle kahdelle vuodelle. Tämmöinen. Ihan tuon verran kommenttia. Mä ajattelen sen vielä niin, että kun meillä on nämä 4 kehittämiskokonaisuutta tässä LAPE-muutoksessa kaikkineen, niin sen pitää ulottua ihan niihin erityis- ja vaativan tason palveluihin tai perhekeskustoimintamalli ja niin edelleen. Eli siitä, sitä tarkoitin sillä isolla toimintakulttuurimuutoskuvalla. Aivan. Joo. Markku. Joo. No, siinä on 10. Se on liikaa. Ei lähdetä Hämeenlinnan keskusteluun. Ei käydä nyt tätä poliittista keskustelua, se käydään siinä Hämeenlinnassa, mutta sen kuitenkin haluan sanoa tästä niin kuin LAPE-näkökulmasta, että meillä on 2 vuotta aikaa tehdä näitä, mitä sanoit, että saadaan näkyviä. Sitten meillä rupeaa olemaan kunnissa pikkuhiljaa valmiutta mennä sitten eteenpäin ja tuoda ne näkyviä. Et ei me tässä kevään aikana kyllä saada sitä valmiiksi, että meillä on pyhä kolminaisuus kaikissa näissä maakunnissa, ei missään nimessä. Eikä sitä odotusarvoa edes kannata luoda kenenkään, että yhtäkkiä muuttuisi. Tällä 17 vuoden hallintokokemuksella voin sanoa, että nämä on, ja moni muu paljon pitemmälläkin kokemuksella täällä salissa, niin voitte sen todistaa, että ei näitä viedä niin nopeasti eteenpäin. Mutta me saadaan käyntiin asioita tässä LAPE-kokonaisuudessa ja päästään sitten niin kuin sille tasolle, että meillä olisi valmius tehdä sellainen esitys tulevalle hallituskaudelle, että meillä olisi vahva pohja lapsinuoriso- ja perhepoliittiselle ohjelmalle, joka rakentuu sille kokemukselle, mitä meillä on tästä kärkihankkeesta ja useista muista lasten ja nuorten palvelujen kärkihankkeesta. Sen verran tuohon Hämeenlinnan kuitenkin sanon, että oppimistulokset on keskiarvo yläpuolella ja 2009 vuonna mentiin tuohon minimiin. Että sillä lailla, ja tosiaan niin kuin mitä nämä nuoret sanoi ja mitä muut kyselyt, niin tosi hyvällä tasolla on niin kuin tyytyväisyys. Ja kyllä me ollaan kaikki kunnat sen haasteen edessä, että me joudutaan tekemään samaan aikaan näitä leikkauksia ja me joudutaan niin kuin rakentamaan sitä lapsiystävällisyyttä. Ja sen takia tämä LAPE-hanke onkin äärimmäisen hyvä, että me nostetaan tähän taloudellisen niin kuin haasteiden rinnalle tämä lapsiystävällisyys. Näin niin kuin esittelevänä virkamiehenä, niin vähän elän tuossa ristitulessa koko aika, niin kuin kaikki muukin. Ja sitä työtä vaan täytyy tehdä siinä. Siinä joutuu tekemään kipeitä ratkaisuja ja siinä joutuu tekemään sitten vähemmän kipeitä ratkaisuja. Ja tämä LAPE kuuluu siihen vähemmän kipeeseen sarjaan, että kun tämä ollaan saatu käyntiin ja saadaan, niin uskon, että tämä tuo hyvää tullessa. Okei, hyvät ystävät. Mä ehdotan, että otetaan tässä kaffetipaus, eli kiitoksia tälle bändille, kiitokset. Tässä tuli monia teemoja, eli meidän iltapäivän lopun niin kun haasteena on sitten, että kun tässä kuitenkin jonkunlaisessa ristitulessa kaikki tällaiset jutut elää, siis se on kuin se realiteetti, niin kuin Jukkiskin tuolla totesi, että kovien realiteettien edessä sitten kuitenkin aina ollaan näissä valinnoissakin, niin meidän pitäisi nyt neuvoa toisiamme siinä, että mitäs me on kuultu tänä päivänä, mitkä on semmoisia tärkeitä asioita, joita pitää saada kuntoon. Niitä on eri tasoilla. Me on kuultu nuorten tasolta sitä, me on kuultu sitä ikään kuin hanketasolta, sitten me on kuultu poliittista ja päätöksenteon tasoa, että tavallaan vähän semmoinen itseämme ja muita neuvoen, viisastuen, mitä pitäisi muistaa. Vähän semmoinen niin kuin lyhyt lista, että nämä asiat on tärkeitä. Niin jos me semmoisella päästään täältä kotijunaan, niin hyvä, ja sittenhän me jatko
puimaloissa puidaan sitten aina vaan lisää, mutta että tavallaan se haaste on löytää ne kohdat, mitkä ainakin pitää muistaa ja niitä painaa päälle sitten se seuraava 10 vuotta. All right, mutta käydään kahvilla. Mm-hmm. Ja vartin yli jatketaan.